Hyvät ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, Hesari on tehnyt todellisen riman alituksen vertaamalla Trumpia sikaan. On julkaistu kaksi kuvaa ja ne vierekkäin on sian pää ja toisessa kuvassa Trumpin pää. Ja tämä on todellinen rimanalitus, kun nämä, nyt varsinkin nämä Putin ja Trump tapaavat Helsingissä, niin tämä ei anna maastamme nyt sopivaa kuvaa tällainen, että lehti ottaa tällä tavalla kantaa. Maa, joka sanoo, että on maamme päälehti ja tarjoaa tällaista sontaa. Ei ole sopivaa verrata Trumpia sian päähän. Arvostella kyllä muuten voi, mutta ei nyt ihan tuollaista tavalla. Se on täysin sopimatonta ja tästä pitäisi pääministeri nostaa meteli, eipä muuta.